Moi, mun nimi on Jani Somero ja olen Piraattipuolueen aktiivi. Tässä jaksossa keskustelemme ihmisoikeuksista ja yksilönvapauksista nykyyhteiskunnassa. Keskustelijoina toimivat piraattiaktiivit Petrus Pennanen ja Hannu Mäkäräinen. Minkä takia yksilönvapaudet on tärkeitä? Yhteiskunta koostuu ihmisistä, jotka on itsenäisiä toimijoita periaatteessa. Ja ei meidän yhteiskunta voi kehittyä, jos me keskusjohtaisesti yritetään määrätä, että mitä ne ihmiset tekee, vaan se luovuus ja se kehitys tulee sieltä ihmisistä, heidän omista ideoistaan. Ja ei se voi toteutua, ellei ihmisillä on yksilönvapauksia. Aivan. Ja tässä on just sellainen tekijä kuin yhdenvertaisuus, joka on piraattipuolueella ollut ihan alusta asti. Se on esimerkiksi se syy, miksi me osallistumme Prideen, Pride-kulkueisiin. Eli yhteiskunnan ei pidä sanoa, millaisissa suhteissa aikuisten ihmisten pitää elää. Onko jotain konkreettista esimerkkiä, millä tavalla yksilönvapaudet ei tällä hetkellä toteudu? Suomessa kohdellaan eriarvoisesti ihmisiä. Et esimerkiksi jos sä oot työtön, niin miten sä voit perustaa yrityksen, koska sulla menee kaikki tuet. Sulla ei ole mahdollisuutta käytännössä siihen. Sen sijaan, jos sä oot varakas ihminen, niin sä voit perustaa yritykseen ja sulta ei mitään tukia häviä. Eli siinä on semmoinen käytännön eriarvoisuus, joka johtuu tästä meidän byrokraattisesta hakemusperusteisesta sosiaaliturvasta. Jos meillä olisi automaattinen perustulo, niin silloin ihmisillä olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet esimerkiksi yrittää käydä töissä, että sä voit mennä vaikka osa-aikaiseen työhön, eli sun tulotaso laskee. Aivan. Perustulo on ollut piraattipuolueen agendaa jo hyvin pitkään. Tämä yhdenvertaisuus on sielläkin se tekijä, miksi ajamme sitä. Sehän on sosiaalipolitiikkaa hyvin paljon, mutta juuri tämä yhdenvertaisuus on se avaintekijä. Toinen juttu on verotus. Että verotuksessahan on nykyään kaikennäköisiä verovähennyksiä, sitten on yritystukia, on verohuojennuksia. Kaikki tällaisia systeemejä, mitkä perustuu siihen, että sun pitää tehdä hakemus ja sitten siellä komitea virkamiehen katsoo, että okei, päästä kerran ok vai ei, ja sitten hyväksyy sen hakemuksen, jossa on niinku hyvä tyyppi ja ehkä frendi ja kaverin kaveri. Ja se ei hirveästi auta sitä yhdenvertaisuutta yhteiskunnassa, että on tämmöisiä hirveästi hakemusperusteisia etuja, mitä ihmiset saa. Et sen sijaan, että me poistetaan kaikki verovähennykset, yritystuet, verohuojennukset ja laitetaan kaikille täsmälleen sama nykyistä alhaisempi verotus. Niin silloin toteutuu yhdenvertaisuus. Aivan. Onko piraattipuolueella päihdepolitiikkaa? Päihdepolitiikka perustuu kahteen periaatteeseen. Toinen on se, että meidän pitäisi yrittää minimoida haitat, mitä liittyy päihteisiin. Kaikki sairaudet, kuolemantapaukset, rikollisuus, tällaiset asiat. Ja toinen on se, että ei pitäisi olla sääntöjä, jotka määrää, että mitä päihteitä ihmiset käyttää, vaan heillä pitäisi olla vapaus itse päättää siitä, jos he eivät vahingoita muita. Eli tässä on tämä yksilönvapauden periaate ja haittojen minimoimisen periaate. Ja aina se ajatus siellä takana, että päihdepolitiikka ei ainakaan saa lisätä ja generoida uusia ongelmia yhteiskuntaan. Ja hyvin usein päihdepolitiikkaa tai jotain kohtaa siellä käsitellään sillä tavalla, että siellä on tietoa, mutta halutaan ottaa sitä tiedosta niin kuin palanen, joka palvelee jotain tarkoitusta. Piraatit haluavat katsoa nimenomaan päihdepolitiikkaa liberaalista tulokulmasta ja sitä koko kuvaa. Petrus, sä oot tuossa aikaisemmissa vaalikampanjoinnissa kampanjoinut rakkauden puolesta, niin haluaisit sä vähän avata, mitä tää tarkoittaa, miksi rakkauden puolesta? Joo, koska mä oon nähnyt, että politiikassa on hirveän paljon sitä, että nähdään niinku erillisiä ryhmiä, jotka kamppailee toisiaan vastaan. Että on köyhät versus rikkaat. Okei, oikeisto kannattaa rikkaiden oikeuksia, vasemmisto köyhien oikeuksia. Ja sitten on esimerkiksi kantasuomalaiset versus muunmaalaiset tai maahanmuuttajat. Sitten ajatellaan, että okei, meillä on Eurooppa vastaa USA versus Aasia. Tai Euroopassa, että onko Suomi vastaa muut maat. Et se on tämmöistä, niin kuin nähdään tämmöistä peliä, missä on aina niin kuin monta osapuolta ja kumpikin vetää sitten kotiinsa. Tai maakunnat vetää sinne tukia ja Helsinki haluaa tänne rahaa näin. Et se pointti on siinä, että oikeasti, jos me katsotaan tieteen ja faktan pohjalta, niin tämä maailmankaikkeus on yksi kokonaisuus. Eli mä oon fysiikan tohtori ja siinä niinku perusjuttu on se, että me ei voida mitenkään erottaa, että tässä on niinku, sä ihminen oot oma juttu ja mä oon tässä näin ja me ollaan ihan erillisiä. Ei, me ollaan ihan samoja hiukkaskenttiä. Ei voida sanoa, että tää on sun hiukkana ja tää on mun hiukkana, se on yhtä ja samaa kenttää. Ja ei ole mitään tieteellistä keinoa erottaa, että kumman se on. Se on sitä yhtä ja samaa. Ja tää on se niinku fakta. Ja jos me lähdetään tieteen pohjalta tekemään
politiikkaa, niin se yksi perusjuttu on se, että me nähdään kokonaisuutena asiat. Me ajatellaan sitä kokonaisuutta ja nyt me ajatellaan ihmisiä, että mitäs ne ihmiset on sitten siellä maailmankaikkeudessa. Ne on maailmankaikkeuden osia, jotka havainnoi sitä maailmankaikkeutta. Eli me ollaan osa maailmankaikkeutta ja me koetaan, tunnetaan, havainnoidaan sitä, tiedostetaan sitä maailmankaikkeutta. Ja meillä ihmisillä on sitten kaikilla samanlaiset tunteet. Meillä on iloa, meillä on surua, meillä on toivoa ja meillä on rakkautta. Ja se rakkauden tunne on se, kun me huomataan, että hetkinen, me ollaan täällä yhdessä. Ja silloin me tunnetaan sitä rakkautta. Ja sen takia ihmisillä on niinku täsmälleen sama ihmisarvo, koska niillä on samanlaiset tunteet, ne tuntee ne yhtä syvästi kaikki. Ja jos toinen on eri värinen tai on fiksumpi tai tyhmempi tai parempi jossain tai huonompi tai lyhyempi tai pidempi tai mitä tahansa, niin sillä ei ole mitään merkitystä tai missä sä oot syntynyt, koska sulla on ne samat tunteet, sulla on se sama, täsmälleen sama ihmisarvo kuin kaikilla muilla. Ja sen takia meidän pitää lainsäädännönkin lähtökohta olla se, että meillä on yhdenvertainen, tasa-arvoinen lainsäädäntö ja myös perusturva, sosiaaliturva, nämä asiat, niin että kaikilla on samat mahdollisuudet ja arvostetaan jokaista ihmistä, oli se vammainen tai oli se joku huippujohtaja tai jotain, ihan samalla lailla. Aivan. Oikein tyhjentävä vastaus ja tuli oikein rakastettava olo, kun kerroit nämä kaikki asiat. Hyvä. Joo, kiitoksia. Kiitos.